Oikeesti alkaa mennä hermot, siis miten niinku voi oikeesti olla mahdollista oikeesti? Kari Kanala sanoo, että Donald Trump ja Elon Musk joutuu helvettiin. Se ei ole meidän asia, ketä joutuu helvettiin. Se on Jumalan tuomion asia. Me ei voida kenestäkään sanoa, että ne joutuu helvettiin. Mutta myös samalla tavalla me ei voida luvata kenenkään taivaaseen pääsyä. Näin se vaan menee. Tuomio on yksin Jumalan. Ja mä en ymmärrä, miksi tää Kari Kanala, kun se on pastori, niin miten pastori voi sanoa ensinnäkään, että hän ei tiedä, onko helvetti olemassa. Pastorina sä et voi sanoa silleen, koska jos sä opetat ihmisille, että helvettiä ei ole olemassa, niin ihmiset voi tehdä niin paljon syntiä kuin ne tykkää. Ja enemmän pitäisi puhua niinku helvetistä ja olla peloissaan helvetistä ehdottomasti. Että ei tämmönen peli vetele, että sä pastorina sanot, että et sä tiedä, että onko helvetti olemassa. Mutta niin kuin tässä Kari Kanalan tilanteessa tietysti on todella pahasta moraalittomuudesta kyse kuitenkin. Tää on ollut pastorina Ensitreffi Tarttarilla -ohjelmassa, missä ihmiset pakotetaan naimisiin ja sitten ero tulee hyvin todennäköisesti. Siitä on tehty halpaa viihdettä siitä naimisiin menosta ja silleen niin. Tää ei ole mikään yllätys, että tää sama ihminen kertoo tämmöisiä asioita. Mutta mä annan tässä avoimen rukouksen Kari Kanalalle. Jumala, armahda Kari Kanalaista, koska hän ei tiedä mitä hän tekee. Koska mä en oikeasti halua, että ketään joutuu helvettiin. Mä en halua, että ketään joutuu helvettiin. Ja mä en myöskään halua, että kukaan joutuu sinne vahingossa, koska he opettavat vääriä asioita ja tekevät vääriä asioita hyvin tietoisesti. Ja opettavat vielä väärää sanaa, mikä voi vetää muut ihmiset väärään suuntaan. Mutta Kari Kananen, tee parannus. Amen.